Huomautus. Olen muuttanut tietoja niistä ystävistä ja kollegoista, jotka eivät ehkä halua itseään tunnistettavan. Vaikenemisvelvollisuuden kunnioittamiseksi olen muuttanut nimiä, potilaiden lääketieteellisiä tietoja sekä päivämääriä. En tosin tiedä miksi helvetissä, sillä ei minulta enää voida lääkärin lupaa viedä. Alaviite. Niminä olen enimmäkseen käyttänyt Harry Potter-kirjojen sivuhahmojen nimiä, mikä kieltämättä on yhden lakiongelman häivyttämistä toisella. Johdanto Vuonna 2010, kun olin ensin opiskellut kuusi vuotta ja sitten kiertänyt osastoilla toiset kuusi, irtisanouduin työstäni NHSn lääkärinä. Vanhempani eivät ole vieläkään antaneet minulle anteeksi. Me britit näet rakastamme julkista terveydenhuoltoamme, NHS eli The National Health Service on kansakuntamme ylpeys ja ilo. Olemme kuin se naapurin perhe, joka edelleen ajaa 1940-luvulla valmistetulla museoautolla. Se vaatii käydäkseen lyijyllistä bensiiniä, vilkun sijasta ilmoitamme käännöksistä laittamalla käden ulos ikkunasta ja käynnistämme auton kiertämällä kampea. Mutta kokonaisuus toimii. Auto on periytynyt sukupolvelta toiselle, ja kaikkialta tulee ihmisiä ihastelemaan sitä. Tosin he eivät ikinä hanki itselleen samanlaista, he vain ihastelevat sitä. Meille voi selittää, kuinka on uudempia autoja, jotka kulkevat paljon lujempaa, tai joissa on uusinta tekniikkaa, tai jotka kuluttavat vähemmän polttoainetta. Meille voi kertoa, kuinka voisimme saada vanhan koslamme ylläpitämiseen käyttämillämme rahoilla joka vuosi armaadan uusia autoja.